Hyvät kuulijat, tänään käynnistyy ensimmäinen valtakunnallinen ohjaamoviikko. Ohjaamoviikon aikana eri puolilla Suomea toimivat ohjaamot kertovat toiminnastaan, tekemisistään ja suunnitelmistaan mitä erilaisimmilla tavoilla. Tavoitteena on tehdä ohjaamotoiminta tunnetuksi niin nuorten asioiden parissa toimiville eri tahojen asiantuntijoille, suurille yleisölle kuin myös varsinaiselle kohderyhmälle itse nuorille. Ohjelma on tarkoitettu ihan jokaiselle nuorelle. Kenellekään ei varmasti tarvitse kertoa sitä, miten vaikeassa tilanteessa Suomi tällä hetkellä on. Valitettavasti myös nuoret joutuvat kärsimään talouden taantumasta ja heikosta työllisyystilanteesta. Ohjelmalla ei näitä ongelmia tietenkään ratkaista kokonaan, mutta koskaan aiemmin ei meillä ole ollut käytössämme näin kehittynyttä työkalua, jolla nuoria kohtaaviin haasteisiin pyritään vastaamaan. Matalan kynnyksen ohjaamoon nuori voi ottaa yhteyttä itse ilman minkään tahon varsinaista lähetettä. Jokaisen nuoren tilanne on erilainen ja ohjaamon moniammatillisen asiantuntijaryhmän avulla nuoren on mahdollista saada yksilöllistä ja räätälöityä tukea. Ohjaamossa nuori tulee kuulluksi ja hän itse osallistuu häntä koskevien suunnitelmien ja toimenpiteiden laadintaan. Toimintamallina ohjaamo on vielä tuore ja elää eräänlaista kehitysvaihetta. Suunta tarkentuu koko ajan sitä myöten, kun tieto ja kokemukset kertyvät. Varsinainen työhän on vasta nyt toiminnan käynnistyttyä toden teolla alkamassa. Luvassa on paljon hienosäätöä ja välillä varmaan isompaakin vääntöä. Alku on sujunut lupauksia herättävästi. Odotukset ovat korkealla ja kaukana, mutta ainakaan itse en epäile, etteikö niitä saavuteta. Eri puolella Suomea on toiminnassa tällä hetkellä jo yli 30 ohjaamoa, josta suurin osa saa toimintaansa tukea Euroopan sosiaalirahastolta. Ohjaamojen toiminta-alueella asuu noin 60% Suomen 16-29-vuotiaista nuorista. Muutamilla paikkakunnilla ohjaamojen suunnittelutyö on edennyt jo pitkälle. Muutamilla paikkakunnilla käynnissä ovat alustavat ja ensimmäiset tuumailut sekä selvittelyt, jotka toivottavasti jonain päivänä johtavat ohjaamon perustamiseen. Kiinnostus toimintamalliin on suurta ja ehkäpä nyt käynnistyvä ohjaamoviikko antaa osviittaa ja rohkeutta edetä myös asiaa parhaillaan harkitseville tahoille. Ohjaamot ovat yksi keskeisimmistä välineistä hallituksen nuorisotakuuta yhteisötakuun suuntaan kärkihankkeen toteutuksessa. Ohjaamo on kokonaan uudenlainen, monialaisuuteen ja eri toimijoiden yhteistyöhön perustuva toimintamalli. Ohjaamoissa viranomaiset kuin myös muut nuorten parissa työskentelevät tahot toimivat yhdessä siten, että kaikenlainen luukuttaminen minimoidaan. Ohjaamo, kuten myös parhaillaan käynnissä oleva eri hallinnonalojen yhteistyössä kehittämä verkko-ohjaus ja palvelujen sähköistäminen tulevat osaltaan joustavoittamaan nuoren palveluprosessia ja mahdollistamaan nuoren elämäntilanteen kokonaisvaltaisen huomioimisen. Ohjaamolla ei ole omistajaa, vaan se perustuu toimijoiden keskinäiseen sopimukseen. Ohjaamon menestyksekäs toiminta edellyttää eri osapuolten sitoutumista. Vahvasti sitoutuneet osapuolet varmistavat sen, että ohjaamo on enemmän kuin osiensa summa. Uusi toimintamalli vaatii paljon erityisesti ohjaamojen henkilökunnalta ja muilta ohjaamotoimintaan osallistuvilta. Toivon teille avointa mieltä, kärsivällisyyttä ja sitkeyttä, jota uusi toimintatapa ja uusien asioiden haltuunotto vaatii. Toivon teille myös rohkeutta ja halua kokeilla uusia tekemisen tapoja ja menetelmiä. Rohkaisen ohjaamoja myös verkostoitumaan paitsi oman alueensa toimijoiden kanssa, niin myös muiden ohjaamoiden kanssa. Vaikka olosuhteet ja toimintaympäristöt vaihtelevat, täytyy toimintoja silti pystyä erittelemään, löytää yhteisiä nimittäjiä ja jakaa niitä muiden vastaavaa työtä tekevien kanssa. Hyvät kuulijat, muutaman seuraavan vuoden aikana ohjaamot tulevat näkymään ja kuulumaan vahvasti eri puolella Suomea. Ohjaamojen toimintamallit ja tavat, prosessit tullaan tarkoin kartoittamaan. Syntyneet hyvät käytännöt tullaan levittämään kaikkien hyödynnettäväksi, ja
ja toimintaa kehitetään yhä paremmaksi ja sujuvammaksi. Kenelläkään ei ole varmaankaan sellaista harhaluuloa, että maailma olisi nyt tältä osin valmis. Päinvastoin, matka on vasta alussa ja sen varrella nousee esiin aivan uusiakin asioita, joita kaikkia ei vielä edes kyetä ennakoimaan. Tavoitteena kuitenkin on, että ohjaamotoiminta kasvaa ja kehittyy, ja että siitä tulee pysyvä ja keskeinen osa nuorille suunnattuja palveluja. Toivotan ohjaamolle ja kaikille teille onnea ja menestystä.